Yläks aamu on tulossa vieraaksi keilaaja Perttu Jussila. Perttu. Kyllä. Moi, Juuso Pekkinen. Terve. Tunnistin sut Fledasta. Okei. Okay. Mitä menee? Ihan hyvin, eipä tässä mitään. Okei. Okay. Kylmä on. Jees, sitä se kyllä teettää nyt toi talvi. Aika urakalla. Jep. Mennään sitten. Ei hitsi. Eikä. Siis täälläkin on näitä. Hipi. Älä välitä hei noista. Mene nyt hei oikeesti. Älä tuu tänne, mene nyt muualle. Taas sairasta oikeesti, mä en taju näitä tyyppejä. Tää on jotenkin ihan... Tännekin asti ehtinyt. No niin. Siis mitä tää on? Siis tajut sä näitä tyyppejä? No enpä juuri. Siis eihän se tunnu miltään, jos ei sitä tee oikealla jutulla. No ei tietenkään, siis on se nyt selvä, että pääkallo on se kaikista paras väline. Joo, se on ihan totta. Tota hei, me ajateltiin, että kun sä oot tommonen nouseva keilatähti, niin tota... Niin. Sä saisit kunnian kokeilla tota Yläks aamun omaa keilarataa. Ai jaa, voi olla kiva. Tässä on sulle tää pallo ja okei. Anna mennä sitten vaan. Onko se niinku hyvä, jos noit niinku delaa? Ei, heität vaan mahdollisimman kovaa. Mulla on asuntolaina ja mulla on 3 pientä keilaa kotona, niin... Kyllä sä tiedät vanhaa keilaa ja kaikkea pitää kaatua. Oliks toi nyt sitten niinku hyvä? Se oli tosi hyvä. Okay. Tervetuloa Yläks aamun haastatteluun. Kiitos.